vitonen tai kutonen, sen takia, että se on niin kauhean iso virhe se, että se ei lähde heti. Ja sitten loppukomppu vielä. Ja liikkeestä seisominen oli hyvä. Siinäkin se oli kaikin puolin hyvä. Nouto. Älä päästä sitä tänne nyt. Nouto oli ihan, siis noutohan oli ihan sairaan hyvä muuten, mutta loppuasento oli aavistuksen vino ja se pomppua, se jumalattoman pomppu. Se oli ihan tosi hieno muuten. Kaukokäskyt oli siis niinku aivan täyden hyppin kaukokäskyt. Hyppy. Siinä tuli toi sama, se oli varmaan tippunut kans kutoseen, kun se ei tullut niinku epäkäskyllä. Mutta siis mä luulen, että se olisi sun ykköstuloksen tästä. No niin, vaikka se on 2 tulosta. Niin, mutta kato kun muista tuli koko ajan kymppiä. Niin. 9 kymppiä. Niin kyllä todennäköisesti